YouTube-kanavalle videoita Making of Rahailta. Jaa! Tässä vähän asiakkaita on kysellyt sitä, että mitä täällä näiden valmennusten välillä oikein tapahtuu ja mitä Jaa. Tapahtuu ennen ja jälkeen valmennusta. Sä oot ihan varma, että sä haluat kuvata tätä kaikki. No koitetaan vähän kaunistella nurkasta. Joo. No niin, Rahailtahan on siis tämmönen 3 tunnin iltatilaisuus, minkä idea on siinä, että vedetään se Hikipään Ilkan kanssa ilta puoliksi. Ja sisältö on se, että me kerrotaan 2 tarinaa, jotka liittyy rahaan. Toinen on rahan tarina, eli mitä raha on, mistä raha syntyy. Oikeastaan mun osuus on sitä, että puhutaan rahasta ihan erilaisessa kontekstissa, eli käydään läpi, mitä se on se rahan taustalla oleva järjestelmä ja minkälaisen luonteen se antaa tälle rahalle. Ollaan siis omaisuuslajina on semmoisessa niin kuin vaiheessa nyt, että itse asiassa se on kriisiytymässä oleva omaisuuslaji ja meillä on ollut tämmöisiä valuuttojen vahvoja heilahteluita ja jopa romahduksia ihan jopa päävaluutoissa tässä nyt ihan viime aikoina ollut, niin tämä on itse asiassa hyvin ajankohtaista nyt ymmärtää, että miten se raha ihan oikeasti toimii, koska silloin kun sen ymmärtää, niin silloin pystyy tekemään myöskin niitä omia peliliikkejä sen rahan kanssa niin vähän valveutuneemmin, sanotaan näin. Ja mä sitten puhun taas siitä rahatarinasta, eli se, että miten me toimitaan sen rahan kanssa, minkälaisia ideoita, ajatuksia, uskomuksia kerrotaan. Käydään läpi se, että meillä ensinnäkin on tämmöinen rahatarina ja millä tavalla se vaikuttaa. Ja tämä on niin rahaillan se perimmäinen idea, eli 2 tarinaa, rahan tarina ja rahatarina. Että mitä raha on ja miten me sen kanssa toimitaan ja touhutaan. Niin siitä ne tulokset sitten näiden yhteisvaikutuksesta syntyy. Päivähän meni mukavasti, että tästä on saatu asiakkaat 9:ltä lopputilaisuus ja 9:30 on saatu asiakkaat turvallisesti ovesta pihalle ja tiipiit on kaadettu ja kello rupeaa olemaan suunnilleen 10 nurkkaa. Ja tuosta alhaalta niitä tilaa nappoja ja seuraa kanavaa ja paina kaikki kellot ja viheltimet siitä, että seuraavat videot vilkkuu kun niitä tulee. Ja hyvän ystäväni taidekauppias Jokke Ritan sanoi, niin ei muuta kuin voitollista päivää ja isoa tiliä kaikille.